Moikka kaikille, täällä sijoituskopas. Tervetuloa takaisin kanavalleni. Tänään me pureudutaan sijoittamisen maailmaan ja mä haluan jakaa kanssanne muutaman vinkin, jotka tekee tämän homman aloittamisesta vähän mutkattomampaa. Aloitetaan ihan alusta. Miksi muka kannattaisi edes sijoittaa? No, istukaa alas ja mä selitän, miksi se on kuin salainen aarrekaappi pitkän tähtäimen suunnitelmia varten. Jutellaan vähän niistä kaikista jännittävistä termeistä. Osakkeet, joukkovelkakirjat, rahastot ja ETFt. Ei huolta, ei tarvii olla talousvelho ollakseen tässä mukana. Eiköhän mietitä, mihin tässä oikein ollaan menossa. Mikä sun taloudellinen tavoite on? Mä autan suunnittelemaan sijoitukset sen ympärille. Tein määränpäästä selvää. Nyt pistetään pystyyn helppo sijoitussuunnitelma. Ei stressiä. Tämä on kuin resepti hyvään ruokaan. Miten muka tonne sijoitusmaailmaan pääsee jyvälle? No, näytän sulle, miten tehdään pientä taustatyötä ja pidetään sormi pulssilla. Hajautetaanpa vähän, selitän, miksi on fiksua laittaa munat eri koreihin, tai tässä tapauksessa rahat eri sijoituskohteisiin. Sijoituksiin ei ole pakko liimautua kuin liisteripaperiin. Me puhutaan siitä, miten seurata tilannetta ja tehdä tarvittaessa pientä säätöä. Nyt on teidän vuoro. Kysykää ihmeessä, ja mä vastaan kaikkiin kysymyksiin niin hyvin kuin osaan. Täällä opitaan yhdessä. Kiitos, että oltiin taas yhdessä. Muistakaa, sijoittaminen on maraton, ei pikajuoksu. Ottakaa rennosti ja muistakaa, että pienilläkin askeleilla voi päästä pitkälle. Heittäkää seuraavaa videotoivetta kommentteihin, tilatkaa kanava ja jakakaa video niille, jotka kaipaa pientä opastusta sijoittamisen alkeisiin. Nähdään seuraavassa videossa.